Syksyyn tosiaan liittyy vahvasti hengitys. Ja tässä Yin Yoga asanassa, mikä tänään tehdään, niin avataan rintakehän aluetta, tehdään enemmän tilaa rennolle hengitykselle. Ota ensin hyvä asento siinä istuen. Hengitä syvään sisään ja huokaise. Päästä irti kaikesta turhasta tässä hetkessä. Päästä irti jännityksestä kehossa. Anna silmienkin laskeutua kiinni. Ja tunne, miten alusta kannattelee sinua. Sallit itsellesi läsnäolon tässä ja nyt. Hengitä sitten syvään sisään ja lähdetään hyvin rauhallisesti siirtymään siihen rintakehää avaavaan asanaan. Tarvitset polsterin tai napakan vilttirullan siihen tueksi. Ja mahdollisuuksien mukaan ota myös siihen joko tiili tai tyyny tai joku sellainen, jolla voit tarvittaessa tukea vielä pään aluetta, jos tuntuu, että se pää jää siinä ikävästi ylös. Eli aseta polsteri tai vilttirulla pitkittäin matolle ja asetu itse istumaan siihen polsterin jatkoksi. Sillä tavoin, että sulla on suurin piirtein nyrkin mentävä aukko siellä polsteri ja sun takapuolen väliin. Ja sitten lähdet vain kallistumaan siihen polsterin päälle. Polvet voi olla koukussa, jos haluat. Voit tehdä niin, että siirrät jalkaterät ulospäin ja anna polvien rennosti olla siinä toisiaan vastaan. Tai voit tehdä toisinpäin. Tuoda jalkaterät vierekkäin ja antaa polvien avautua siinä auki. Valitse sinulle juuri tähän hetkeen se sopivin kohta. Sitten kuulostele, onko pää hyvässä asennossa. Jos tuntuu siltä, että leuka on ihan pystyssä ja se pää ei rennosti laskeudukaan siihen polsterille, niin siinä tapauksessa laita jotain tueksi sinne alle. Ja sitten avaa kädet auki. Avaa ne sen verran, kun sun olkapäät hyvin sallii. Mutta jos voit, niin voit tuoda ne ihan vaikka tänne T-asentoon tai jopa vähän siitä ylös. Ja sitten kun saavutat tämän itsellesi tänään hyvin sopivan asennon, hengittele siinä muutamia oikein syviä hengityksiä. Anna sisään hengityksellä koko rintakehän alueen laajentua. Ja ulos hengityksellä rentoutua kokonaan. Tunne, miten koko keho valuu tässä asanassa täysin rehnaksi. Miten jalat rentoutuu, lantio, selkä, rintakehä, vatsa, kädet, käsivarret siellä sivuilla sopivassa kohdassa. Hartiat ja niska. Ja anna myös pään ja kasvojen rentoutua. Tunne, miten siellä kasvoilta valuu kaikki jännitys, kaikki ilmeet pois. Ja jäät vain olemaan tähän. Annat hengityksenkin tyyntyä. Ja vain kuulostelet kehon tuntemuksia tässä.
Ja jos tuntuu siltä, että jokin kohta on kipeä tai rupeaa puutumaan kädet tai mitä tahansa tämmöisiä ei-toivottuja tuntemuksia tuleekin, niin voit tuoda aina käsiä alemmaksi, jopa ihan vartalon viereen. Vaihtaa polvien asentoa. Mitä tarviikin tehdä korjataksesi sitä tilannetta? Ollaan tässä vielä jonkin aikaa. Hengitä nyt 2 kertaa syvemmin sisään ja ulos. Ja lähde sieltä hyvin rauhallisesti palaamaan. Tuo ensin kädet vartalon vierelle. Tuo sitten polvet koukkuun. Miten sulla ne olikaan, niin voit sieltä kasata polvet yhteen. Ja sitten lähde kääntymään kyljellesi niin, että tulet pois sieltä polsterin päältä ja voit tyrkätä sen polsterin pois alta. Sen jälkeen pyörähdä takaisin selinmakuulle ja voit oikaista sieltä jalat ja jäädä hetkeksi kuulostelemaan, miltä rintakehällä selässä tuntuu. Kohota sitten polvet koukkuun tuonne vatsan päälle. Vähän aikaa voit halata niitä polvia. Vähän saada pyöräyttä sinne selkään. Ja käydään pieni hetki happy baby asanassa. Eli tästä kun polvet on koukussa vatsan päällä, ojenna sääret suoraksi kohti kattoa. Ja sitten voit ottaa joko sukasta tai lahkeesta tai näistä jalkaterien ulkosyrjistä kiinni ja anna polvien laskeutua sinne kainaloiden alle. Vartalon sivulle kainalon alle. Ja tässä hengittele muutamia syviä hengityksiä ja päästä irti kaikesta sellaisesta jännityksestä, mitä asennon ylläpitäminen ei vaan. Anna hartioiden laskeutua ihan rentona. Voitaisiin saada kädetkin valumaan rennosti sieltä alaspäin. Huomioi, että sun leuka on vähän tänne alaspäin eikä ole pystyssä. Anna kasvojen rento. Tunne, miten siellä alaselkä painuu alusta. Pikkuhiljaa yhä enemmän. Ja sitten vain jäät olemaan tähän hetkeksi.
päästä sitten käsillä irti jaloista tuonne vatsan päälle ja siitä ojenna suoraksi alas. Ja tähän Savasana selinmakuulle ja huokaise syvään ja päästä irti kaikesta jännityksestä. Anna rentouden valua päälaelta kasvoille. Tunne, miten otsa, silmä rentoutuu ihan kokonaan. Miten posket ja leuat rentoutuu. Tunne, miten sun vartalo painuu tuetusti alustaa vasten. Anna hartioiden, käsien laskeutua alustan varassa aivan rennoon. Tunnet, miten selkä painuu alustaan. Miten sun takapuoli, lantio ja jalat. Saatat huomata, miten hengitys hieman keinuttaa kehoa. Anna sen olla kevyttä ja helppoa, niin että myös rintakehä ja vatsan alue ovat aivan rehellisiä. Jää olemaan hetkeksi. Voit edelleen jäädä tähän Savasanaan niin pitkäksi aikaa kuin haluat. Ja siinä vaiheessa, kun haluat lopettaa harjoituksen, voit nousta kyylien kautta rauhallisesti istumaan. Keskittyä siinä hetken. Ja sitten jatkaa arjen askareita. Kiitos. Kiitos sinulle. Namaste.